Hyvä. Eli kauppa. Yes. Joo, yes. A shop. Kauppa. Kymmenen tärkeää verbiä. 10 important verbs. Yeah. Joo. Vain 10. 10. Yes, only 10 today because then it's too much. Yes. Kyllä. 10 tärkeää verbiä. Katsotaan nyt. Miten käytät niitä? How do you use it? Them, sorry. Yes. Yes. No niin, katsotaan. Vanita, lue nämä kaikki. Lue. Joo. Read, please. Yes. Kauppa. Käydä kaupassa. Käydä ostoksilla. Mennä kauppaan. Joo. Nämä kaikki tarkoittaa samaa. All of them mean same. Yes. Käydä sama. Kaupassa. Mm. Joo. Käydä ostoksilla. Mennä kauppaan. Kyllä. Nyt. Mä. Mitä mä teen? What I do? Käydä kaupassa. Mitä minä teen? Mitä mä teen? Samassa. Kato. Käydä. Tämä verbi. This verb. Käydä. Minä. Käyn. Yes. Federico, kiitos. Joo. Kyllä. Mä käyn kaupassa. Mm. Joo. Mä käyn kaupassa. Kuinka usein, Federico? How often? Mä käyn kaupassa yksi kertaa viikolla. Kerran? Kerran. Yksi kerran viikolla. Yhden kerran. Joo. Yhden kerran. Viikolla? Viikossa. Viikossa. Hyvä. Jes, kiitos. Mä käyn. Eli mitä mä teen? What I do? Mä käyn kaupassa kerran. One time. Kerran viikossa. Joo. Yhden kerran viikossa. Joo, ei viikolla. Ei. Hyvä. Viikossa. Viikossa, kyllä. Entä ostoksella? Vai niitä? Tee lause. Make a sentence, please. Yes. Käydän. Tämä. Ostoksella. Joo. Mä käymään. Ei, mä käymään. Mä käyn. Mä käyn. Kaupassa. Joo. Tai ostoksella. Joo. Mä käyn kaupassa ostoksilla. Joo, Vanita, kato. Sä voit sanoa, mä käyn ostoksella. Joo. Mä käyn ostoksilla. Hyvä. Kahden kerran viikossa. Ei. Two times a week. Two times. Kaksi. Kaksi. Kerran. Kaksi kerran. Kertaa. Viikossa. Ehkä viikolla. Viikolla. Ei. Ei. Viikossa kyllä. Viikossa. Jo ei viikolla. Ei missään nimessä. Ei. Hetkinen, joku on tulossa. Aita ja Nurbeck. Tervetuloa. No niin. Joo. Eli jos yksi kertaa, if one time, ja. Sinä puhut kerran. Ja. Kerran viikossa. Joo. Jos kaksi kertaa viikossa. Okay. Normaali kaksi. Joo, normaalisti kaksi kertaa. Ja. Viikossa. Hyvä. No entä tämä? Mennä. Mitä mä teen? What I do? Mennä. Mä menen kauppaan. Hyvä. Yes. Mä menen. Puhekieltä. Spoken language. Yes. Mä menen.
kauppaan. Tai sitten mä menen kauppaan. Joo. Kyllä. Mitä tekemään? Ostamaan. Hyvä. Ostamaan mitä? Ruokaa. Ruokaa, joo. I will go to the shop to buy or for buying, I don't know, to buy food. Yes, ostamaan ruokaa, kyllä. Hyvä. Onko vaikea? Ei. Mä käyn kaupassa. Mä käyn ostoksella, mä menen kauppaan. Ja vielä yksi. Soppailla. Verbi. Soppailla. Joo. Minä kirjoitan soppailla. It's a verb. Tämä on verbi. Mitä mä teen? Soppailen. Kiitos, Atos. Joo, tervetuloa. Mä soppailen. Atos, soppailetko usein? Mä soppailen kolme kertaa viikossa. Okei, mä soppailen kolme kertaa viikossa. Joo. Mitä sä ostat? Ruoka. Joo. Ostan ruoka. Hyvä. No niin. Eli monta vaihtoehtoa. Many variants, how to say. Mä käyn kaupassa, mä käyn ostoksella, menen kauppaan, soppailen. Hetkinen. No niin, sorry. Vähän yskittää. I have a cough, I'm sorry. Yes. No niin, sitten. Sitten olisi vaikka tämä. Mm-hmm. Kuka Atosa lue? Read, please. Sovittaa. Kokeilla. Joo, sovittaa, kokeilla. What is the difference? Mikä on ero? Sovittaa, kokeilla. Moi. Onko? Moi, Norbert. Moi, Enku. Sorry. Moi. Moi. Joo. What is the difference? Mikä onko, on ero? Joo. Onko joo. Kokeilla? Kokeilla, se voi olla kokeilla ruokaa esimerkiksi, mutta sovittaa esimerkiksi vaatteita. Onko? Joo. Kyllä. Eli esimerkiksi kaupassa, kun sä olet siellä ostamassa vaatteita, vaatteita, joo, sovittaa ja kokeilla tarkoittaa samaa. Okei. Mutta sovittaa on kirja kieltä ja kokeilla on puhekieltä. Okay. Joo. Mutta jos written language and spoken language. Okay. Yes. Koska tämä tarkoittaa to try and then. Kyllä. Like if to try the food, you say something kokeilla. Else. Yes. Something joo. Else. Can you try? Joo, joo. Can you say kyllä. Kokeilla? Joo. Tai or sitten maistaa. Maistaa. Okay. Maistaa ruoka. Joo. Okay. Mm-hmm. Kyllä, kyllä. Mutta esimerkiksi vaatekaupassa. Vaatekaupassa. Mitä puhut? Mä sovittan. Sovittan. Ovitaan mitä? Vaatteita. Joo, jos yksi. One clothes. Vaatteet. Ei. Ei. Okei, okay, minä kirjoitan pieni hetki. Tämä. This. Ja T-paita. T-shirt. Okei? Okay? Mm-hmm. Joo. Nyt puhu. Mihko? Mä sovitan tämä teepaita. Teepaidan. Oi voi. Ei. Sovittaa ja kokeilla plus mitä? Mitä? Ah. Vaateita. Tämä, tai niitä? Tämä.
Tätä. Yes. No. Tätä. Ja teepaita. Sovittan tätä teepaitaa. Sovittan teepaitan. Tätä teepaitaa. Joo, kato. Joo. Mitä? Mm-hmm. Auto, mikä? Autoa, mitä? Mm-hmm. Autoa, teepaita? Teepaita. That's A. Nyt, kyllä. Hyvä, kyllä, on. Yes. Mä sovitan tätä, this t-shirt, tätä teepaita. To try, kyllä. Sovittaa ja kokeilla. Sama juttu. Tänitä. Minä kirjoitan. I will write for you. Mä kirjoitan sulle hetkinen. Odota. Esimerkiksi tämä mekko vaikka. This dress. Okei. Mä kokeilen tätä mekkoa. Joo. Mä kokeilen tätä mekkoa. Kyllä. Mä kokeilen tätä mekkoa. Mä kokeilen tätä farkut. Ei. Farkut. In plural already. Yes. Aha. At. Monikossa. Jo. Näitä farkkuja. Farkkuja. Aha. So it's more difficult, of course. Yes. Mä kokeilen näitä. Näitä, nämä viisi, näitä farkkuja, joo, these jeans. Mä kokeilen näitä farkkuja. Anteeksi opettaja, kuulutko minua? Kyllä. Okei. Kuulen. Kyllä, hyvä. Ymmärrättekö tämän? Do you understand this? Joo. Ymmärrän. Sovittaa, kokeilla, mitä? Joo. Mitä? Partitiivi. Tätä mekkoa. Okei. Okay. Hyvä. Mennään eteenpäin. Nyt on tosi helppoa ostaa ja maksaa, mutta Nurbek. Joo. Ostaa ja sana tämä. T-lause. Make a sentence. Minä ostan esimerkiksi. Tämä. Use this word, please. Käytä tätä sanaa. Tämä. Mä ostan tämä raha. Ei. Vain yksi. Jos yksi, esimerkiksi yksi, in the end of the word must be n. Aha, okei. Okay. Joo. Sanan lopussa on n. Mä ostan. This car. Okei. Okay. Tämän auton. Hyvä. Tämän auton. Joo. Joo, mä ostan tämän auton. Joo, tämän auton or spoken language tämän. Aha, tämän. Tämän auton. Joo. Tämän auton. Okay. Tämän auton. Joo, tämän auton. Kyllä. Miksi tämä? Why this an? Koska se on yhden, yksi. Yksi, only one. Yes. Koko näin. Kyllä. Tänitä, kiitos. Joo. Okei. Okay. Sama juttu nyt maksaa. To pay. Mm-hmm. How we can say to pay for? Miten sä sanot suomeksi? Minä maksan laskua. Jos yksi? Laskun, joo. Tämä auto, Aikul, this car, joo. Tämä auton. Hyvä, joo. Mä maksan
maksan tämän auton. Joo. Joo. And in English, I buy this car. To pay, no. Maksa, to pay for something. Aha, to pay. To pay for, joo. But you say, you speak in the same way, look, Norbeck. I will buy. Mutta ostan, samalla tavalla, synonym, Anton. Samalla, mä käytän tämä sana, ostan tai joo. Maksan. Joo. Ostan auton ja maksan auton. Ostan to buy, maksan to pay. I pay. Yes. Okay. Joo, mutta kato auton, okei? Okay? Is it singular? Okay, understand. Kyllä. Just auton. Joo. Autot plural. Kyllä. Okay. Kaikki. If you want to buy all the cars in this shop, from this shop, yes. Mä maksan kaikki. I will pay for all. Maksan kaikki autot. Joo, all these cars. I will pay for all cars. Okei. Okay. Joo. Tämän puhekielessä käytetään. Esimerkiksi tänään tämän puhikielessä. Nyt en ymmärrä kysymystä. Okei, tänään puhikielessä tämän. Nyt ymmärrän. Okay. Joo. Eli this and this also this, but spoken language. Joo. Okay. Tämän, tämän. Joo. Mm-hmm. Tämän, tämän. Okei. Okay. Hyvä. Nyt, Norbeck, esimerkiksi, mikä sana oli se? Joo. Se pöytä. Se pöytä, like this table, yes? Uh-huh. Okay, se. Mä ostan, mä maksan. Uh-huh. Okay. Mä maksan se pöytän. Joo. Yksi. Joo. Pöytän. Mä maksan se pöytän. Sen. Aha, sen pöytän. Hyvä, pöytän. Sen pöydän. Joo. Pöydän. Joo. Okay. Joo. Mä maksan sen pöydän. Joo. I will pay for this table. Tai mä ostan sen pöydän. Hyvä, kyllä. Mä ostan, I will buy this table. Mä ostan sen pöydän. Joo. Sen pöydän. Kyllä. Okay. Kyllä. Joo. Ja koska yksi pöytä, table, only one, so an, tämä, an, sen pöydän. Joo. Tämän auton, this car. Hyvä. Onko okei? Okay? Okei. Ymmärrän. Okay. Kaikki ymmärrän. Yes. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Seuraava olisi tämä. Palauttaa ja vaihtaa. Mitä se tarkoittaa, palauttaa? What does it mean? Palauttaa. To return? Joo, to return, kyllä. Entä vaihtaa, Federica? Vaihta. Exchange or change? Change. Joo, kaupassa, in the shop, kyllä. Oh. Federica, palauttaa. Make a sentence. Tee lause, please. Mä palautan sen kirjan. Okei, kauppan. Joo. Mä palautan kirjan.
yksi, yhden, joo. Kirjan kauppaan. Miksi, Federica? Why? Why you return it? Koska mä en tykkää siitä. I have read it already. Oh. I have read it and now I will return it. Mä jo luen se. Ja, no joo, joke, like a vitsi, joke. Yeah. But really, mitä? Ehkä broken, something like rikki? Joo. No, kirja. Koska se on riitti. Rikki? Rikki, joo, yeah. Rikki, kyllä. Tai, no joo, enough, yeah. Riittää. Mitä, Aikul? Ehkä sivu ei ole kaikki, ehkä kaksi sivu ei ole. Kerti. Joo, tai vain kaksi no. sivua, only two pages in it. Like two pages left. Missing? Missing. No, two pages left. No, no two pages is missing inside. Okay. Puuttuu is missing, joo. Puuttuu. Kaksi sivua, sivu, page. Two pages. Kaksi sivua puuttuu. Joo, is missing or are missing, I'm not sure. Yeah. What is the word kadonut? Is it missing too? No. Yes, but maybe here in this case the best way to say puuttuu. Puuttuu, okay. Joo, puuttuu, kadonnut. Kadonnut. No esimerkiksi mun lompakko, my wallet is, what is it? Is missing? Is it? Lost. That is different. Yeah. Lost. Okay. Joo, kadonnut, kyllä. Okay, joo. So puuttuu is like missing puuttu. And then kadonnut is was lost, something like that. I think, joo, I'm not expert in English language, but yes. Kaksi sivua. In this case, now, nyt puuttuu. Joo, kaksi sivua puuttuu. That's why, siksi mä palautan, I return, palautan kirjan, joo. Sitten jopa. Mä voin sanoa, lompakko puuttuu, ehkä mä kadotan sen. Joo, kato, kyllä, laukku, a bag, laukku. Mun lompakko puuttuu laukusta. Like my wallet, what is missing from my bag? Mm-hmm. I don't know. From my bag, yeah. Joo, puuttuu laukusta. Mm-hmm. Ja sitten, joo, se on kadonnut. Like it is lost. Yeah. Maybe you think it is lost really, like, yeah, se on kadonnut, mutta se puuttuu laukusta, mistä? Yeah. In this case is like kadonnut is a little bit like adjective, something like that, and puuttuu is like verbi. Kato, puuttuu mistä? Mistä laukusta? Puuttuu kaksi sivua mistä? Kirjasta. Mm-hmm. Joo, kirjasta puuttuu. Laukusta puuttuu. Okay. Kadonnut, just is lost. Okay. Kadonnut, voiko kautta kaikki tavaraa? Kyllä. Ja ihminen, okay. Also person. Okay. Joo. Minun silmän lasi puuttuu kyllä. Laukusta. Laukusta. Joo, joo, but it doesn't mean they really lost. Okei, okay, ei ole laukussa, mutta missä? Voi olla, okei. Vaikka hyllyllä, on the shelf, yeah. They are. So, joo, mutta laukusta puuttuu. Joo, it's little bit like absent also, to be absent, yes? Okay. No, puuttuu, is absent. Opiskelija esimerkiksi Tanida. Tanida puuttuu. Täällä. No,
you are absent today. Joo. Of course. Missä Tanida on? Tanida puuttuu. Ei ole Tanida. Joo. Okei. Okay. No. Vitsailen kyllä. I joke, sorry. Yes. Ja sitten tämä vaihtaa, to change. Kauppa. Esimerkiksi. Mitä? Joo, Norbeck, ole hyvä. Esimerkiksi mä haluan vaihtaa tämän kirjan, koska olin lukenut tämän kirjan aiemmin. Joo, mä haluan vaihtaa tämän kirjan. Joo, tämän kirjan. Mm-hmm. Koska olin lukenut tämän kirjan aiemmin, before. Joo, joo. Koska eli. No need to say before you just koska olen lukenut tai that is too difficult for beginner one already koska this olen pass, lukenut pass, I have read past simple for example this joo olen lukenut joo okay before then you use like olen lukenut but it's too difficult for beginner one for real aha. Beginner one joo okay olen koska olen lukenut. Okei. Minä kirjoitan, koska olen lukenut sen tai sitä. Sitä. Miksi? Miksi sen joskus? Jos, onko sen kokonaan loppuut, mutta sitä ei saa sanoa, eikä lukeka kaikki. Joo. Joo, sen, all the book, from one first page to, joo, sen, sitä, joo, pari sivua, couple pages, joo, koska olen lukenut, let it be, anneta olla sen, joo, koko kirjan, all this book, yes. Mutta, Sheila, tervetuloa. Welcome. You are my real beginner one, so I want to change. Mä haluan vaihtaa. I want to change this. Tämän. Haluan vaihtaa tämän. Or I want to return this. Haluan palauttaa tämän. Joo. Palauttaa tämän. Okay. Hyvä. Okay. Yes. Seuraava. Seuraava olisi, hetkinen, tämä verbi. Atossa, voisitko lukea tämän? Could you read, please? Valittaa. Joo, valittaa. So, mitä se tarkoittaa? What does it mean, valittaa? To complain. To complain, joo. Joo. Minkä, mistä? What is the question then? Valittaa. This is delivered the same anyway. Eli, kato, valittaa ja esimerkiksi paita, shirt, a shirt. Mistä? Hyvä Federico. Joo. Paita tämä. This shirt. Federico, make a sentence. Tee lause. Valittaa. Mä valitan tästä paidasta. Hyvä. Yes. Mä valitan. I will complain or I complain. Mä valitan tästä. Sorry. Tästä. Mistä? About what? Tästä about, paidasta. About the shirt. About the shirt. Joo. About this shirt. Kyllä. Miksi, mä... Federico? Why you complain all the time? You return and complain and mitä nyt? En tiedä. Paita on rikki. Joo. It's broken, kyllä. Mä valitan tästä paidasta, koska... Vai paidalla on
hole. Reikä. Reikä. Joo. Joo. Missä? Missä on reikä? Paidassa. Hyvä. Reikä on paidassa. Paidassa on reikä. Kyllä. Ja. Joo. Koska paidassa on reikä. Reikä. Paita on rikki. Joo. Sorry. Paita on rikki. It is broken or in it. There is a hole in it. Joo. Valitan. Putu osaa. Hiha? Tämä? Tämä osa puuttuu. Hiha. Mikä? Tämä. Hiha. Hiha. Joo. Hiha. This one puttu. Is hiha. Puuttuu. Hiha puuttuu. Kyllä. A second one is missing. Joo. Toinen hiha puuttuu. Voi että. Jaa. Vielä yksi hiha. Sana. Hiha. Hiha. Joo, tämä. Hiha. H-I-H-A. O, joo. Hetkinen. O-I-H-A. Yes. Hiha. Hiha puuttuu, Federica. Okay. That's why you complain. Hiha puuttuu. You sound vielä. Like a horse. Hiha. Hiha. Kyllä, kyllä. Nyt mä kirjoitan vielä yhden sanan. Kato. Look, please. Tämä. Oh my god. Mitä? Valittaa. Valitsen. Hyvä. Kuka sanoi? Kiitos. Joo. Valitsen. What does it mean? Mitä tarkoittaa? Choose. Should. Joo. Joo. It's not anymore to complain. Now you have a choice. To choose. Joo. Valita. Mitä? Minä? Valitan. Valitan. Valitsen. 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 Mä valitsen. Tämä paita. I will choose this shirt. Koska hiha ei puuttu. Joo, sano suomeksi. Say in Finnish, please. Mä valisen tämän paidan. Hyvä. Koska hiha ei puuttu. Joo, koska hihat, molemmat hihat on paikalla. Both are okay. On its place. Joo. Mä valitsen tämän paidan. Joo. Se on ehjä. Ehjä ei ole rikki. Not broken. No anything. Like problem. Yes. Ehjä. Ehjä. Yes. Esimerkiksi kun myyt jotakin, when you sell something, ja suomalainen haluaa ostaa, and he wants to buy, hän kysyy sinulta, he asks you, onko ehjä? Is it, what is it in English? I don't know, ehjä, ei rikki. Sen ehjä. Hole? No, it's okay. Not. In a good condition? Yes, something like good that, condition. Ehjä, tämä. Ehjä. Ei. Ole rikki. Mm-hmm. When I try to sell something, they always ehjä. Ask me, jo, onko ehjä? Anteeksi, onko ehjä? Jo. Pöytä, kirja, vaate, any, like how to say, anything, any, no, whatever. Jo, ehjä, ei ole rikki. Ehjä. Jo. Mä valitsen tämän paidan, koska se on ehjä. Ehjä. Hyvä. Ei ole rikki. No. Kyllä. Joo. Hyvä. Kiitos. Ja vielä tämä sana on tärkeä. Kiittää. Very often we forget about it. Me unohdetaan aika usein kiittää. Joo. Mitä se tarkoittaa?
What does it mean? Kiittää. Thank you. Kiitos. Joo, kun... Thank you. Joo, kun sä sanot kiitos. Kiitos. Joo. Kiitos, hyvä sana, okei. Okay. Kiitän. Kiitos. Oho, sorry. Mä kiitän. Joo. Kato, mitä puhut? Kiitos. Entä eri tavalla? Other way, how to say? Kiitti. Mä kiitän sulle. Kiitti, joo, kiitti. Kiitti. Vielä? Kiitoksia paljon. Kiitän. Kiitoksia paljon. Vielä? Minä kiitän sinua. Okei. Okay. Mä kiitän sua. Sinua, kyllä. Mä kiitän sua. Sinua, juu. Joo. Vielä? Kiitos paljon. Kiitos paljon, kyllä. Joo, kiitos paljon. Ja sitten myös... Kiitoksia. Kiitoksia, kyllä. Entä monikossa, in plural, the same word? Kiitos. Apua. Kiitokset. Anita, Anita, Federico, kiitokset. Esimerkiksi big, iso. Suuri. Joo, kiitokset. Suuret, suuret kiitokset. Suuret kiitokset. Tai iso. Iso. Big. Iso. Isot. Suuri kiitos. Suuri kiitos. Isot kiitokset. Kiitokset. Suuret. Suuret kiitokset. Kiitokset. What is it in English? I don't know. Big, big. No, big no, thanks. Thanks. Many thanks. Big, big thanks. Ehkä jo. Isot kiitokset, suuret kiitokset. Thank and you so much. Joo, warm. Much. How to say in Finnish? Warm. Lämmin. Suomeksi. Okei, okay. Monikossa, plural. Lämm. Lämmittää. Lämpimät. Lämpimät. Joo. Lämpimät kiitokset. Lämpimät kiitokset. Yeah. For a change, sometimes it's good to say to a person like this, yes? Mm-hmm. Joo. Lämpimät kiitokset sulle opettaja, tai isot kiitokset sulle dear myyjä. Voiko sanoa valtava kiitoksia? Valtava. Valtavat kiitokset. No, en mä kuullut koskaan. Mä luulen, että tuo suuret kiitokset on parempi vaihtoehto. That is better in my opinion. Like, look, sometimes grammatically you can say, but nobody use. So maybe should not. Why? If nobody else say like that. Yes? Maybe that is best, like suuret, isot, lämpimät, what really can be used. Yes? Mm-hmm. Very often we speak like that, like we want to speak, but nobody else speaks same. So never heard about isot kiitokset. Mä oon kuullut monta kertaa ja itse käytän myös isot kiitokset, kyllä. Joo, isot kiitokset, suuret kiitokset. Uusi sano. Joo, lämpimät kiitokset. Se on hyvä. Sähköpostilla, email in the email. Joo, miksi ei? Yes, if you are really thankful to someone, siltä tuntuu, että haluat oikeasti kiittää. Like really to say thank you. Yes, of course, it's better than kiitos. Oh, okay, kiitos, moikka. Joo. Eli isot kiitokset sinulle ja nähdään sitten. Kyllä. Kiittää. Esimerkiksi Vanita. Joo. Odota.
Vanita ja mistä? Mistä minä kiitän? Ehkä hyvä työ. Hyvä työ. Kiittää Vanita, hyvä työ. Make a sentence, Vanita. Tee lause. Kiittää hyvä työ. Mä? Minä? Minä kiitän Vanidasta. Ei, ketä? Ketä? Mitä? Autoa. Mekkoa. Vanita. Joo. Ja mistä? For what? Minä... Hyvästä työtä. Työstä. Hyvästä työstä. Joo. Joo. Mä kiitän Vanita. Hyvästä työstä. Hyvästä työstä, kyllä. Mistä? Why I say thank you, Vanita? Joo. Because of a good work. Joo. For a good work. Hyvästä työstä. Hyvä. Kiitos. Ja nyt Nurbek, myyjä, is it shop assistant, seller, yes, myyjä ja hyvä palvelu, good service. Sano, mä? Aha, mä, mä kiitän. Kiitän. Mä kiitän. Joo. Mä kiitän. Hyvän. Myyjä. Mä kiitän myyjä. Myyjä. Joo. Myyjä. Hyvä. Mistä? For what? Mistä? For. Hyvä. Hyvästä. Hyvästä. Joo. Hyvästä. Joo, hyvästä palvelusta. Helle. Nyt on oikein. Now it's right. Joo. Hyvästä palvelusta. Kyllä. Mä kiitän myyjä hyvästä palvelusta. Mä kiitän opettajaa hyvästä koulutusta. Lesson? Is it like class? Lesson? Okay. Hyvästä tunnista. Tunnista. Okay. Tunti, like hour. One tunti. Okay. No, it doesn't mean just like that 1 hour, 60 minutes. No. No. It's like a lesson, tunti. Oh, okay. Joo, okay. Mm-hmm. Tunti, eli hyvästä tunnista. Tunnista. Isot kiitokset sulle. Isot kiitokset sulle, kyllä. Kiitos. Joo, ja sitten me jatketaan. We will go on next Sunday. Ensi sunnuntaina jatketaan me. Kyllä. Paljon kiitoksia, kiitoksia kaikille. Isot kiitokset. Lämpimät kiitokset opettajalle. Lämpimät kiitokset. Joo. That was the most important, tämä kiittää. Joo. Tärkein sana. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Nähdään. Moikka. Moi. Onko sama aika? Moi. Moikka.